Moi, tää kamera on huonosti. No niin, nyt se on taas hyvin. Eli nyt me aloitetaan tänään tämmöinen sari. Me ehdittiin hetken olla täällä. Anna mulle yksi omena. No älä lyö mua, ei Vahinko. tarvii lyödä. Au. Siinä. Heitit omenalla päähän. Nyt mennään tonne. Ei viidakkoon. Tuolla on sokeriruokaa. Ja mä Täällä sain on iso- yhden täällä on- kakaopavun siemenen. Täällä on iso kaivo. Tiedän, ei tarvii mennä. Tule nyt tänne. Me ei olla Eikä tämä on luonnollinen teksturepäkki. Viime oli karkki. Tästä kiveä. Tää vie takas tonne. Ai. No kuitenkin hyvä, että tästä edes saa kiveä. Mulla ei edes puuta. Onko sulla yhtään? On. Joo. Noin. Se karkkitekstuuripäkki oli ihan mahtava. Jep. Mut Me tääkin. tehdään siitä joskus lisääkin videota, mutta ensin näistä kaikista teksturepäkeistä. Niin me aloitetaan silloin joskus sit se uudesta alusta. Sen tallennus taas fail. Taas. Ja mehän ollaan ostettu sekin. Nää, lol, ei olla. Mut me halutaan testailla vaan näitä teksturipäkkejä. Me ei osteta näitä. Me vain arvostelemme. Paitsi se karkkimodi pitäisi saada. Se oli ihan paras. Tikkarit jotain kivoja. Ja lakritsigoulia. Jep, se oli Okei, missä sinä nyt olet? Mä oon täällä vuoren yläpuolella. Täällä. Jee. Syön tämän omenan nyt. Pitää löytää ruokaa. Odotan minua. Mä en edes juokse. Tyttyry. Ootan tossa. Taskaa pysty hyppiä. Joo, just. Pystyt. Olen korkeammalla. Au. Ja olen nopeampi kuin sinä nyt. Tuolla näkyy aavikkoa tuolla takana. Katossa aina. Tuolla. Lähetään tonne. Mennään 2 viidakon läpi vaan. Mitä? Vähän siistiä. Au. Se meidän karkkitalo. Häh? Oh! Tuut näistä portaista alas. Ouch. Näistä vaan melkein kyllä kuolee. Tästä kerään puuta. Tää ei näytä luonnolliselta, koska kaikki on palikoita. Niin se nyt taas meitä siellä. Jep. Kerään tätä iso hugepuusta kaikkea. Nyt vaan suoraan sinne päin. Ja siellä näette, silloin tulee kylää silloin tulee vastaan kylä. Odota! Ai niin sun kaakaopapus jäi. Hei! Oho! Oi voi! Palaamme kohta, kun vahinko on korjattu. Niin, vahinko on korjattu. Minne sä nyt menit? Mä menin tänne aavikolle päin. Ja täällä mä näen jo kylän. Mä otan sua tässä. Tässä juoksen ympyrää. Kakaopapuja! Ne on omenoita. Näyttää ainakin omenoita. Eikä ole, ne on kakaopapuja. Ne on Täällä, minun. täälläkin on lisää. It is mine. Ai nää, mitkä mäkin löysin. Joo. Eikä oo. Sä et osaa tehdä noita keksejä. Osaan. Mä osaan tehdä ne paremmin. Joo, tässä on siskon keksejä. Au. Vähän melkein kuolen kaakaopapujen keräämisessä. Minä en. Haha. Tässä on tammentaimi. Taimen Minulla on tammi. 10 paapaa kakaopapun siemen. Mulla on 15.
Anna ne minun. Minä taidan tehdä omat keksini. Vehnä on sitten mun. Älä omi kaikkea. Ja saat porkkanat ja perunat. Tää latte on siistiä, niin pitää kerätä sitä. Mä kyllä teen itselleni keksejä. Niin, mutta mäkin tarviin. Mä otan sit nää porkkanat. Tässä ei oo kaikki. Mä otan muut. Mä otan ainakin nää täältä. Porkkanoita, ei kun nää on perunoita. Tässäkin modissa on vaikea tunnistaa. Eihän ole. Musta on aika. Tää tästä. 24 keksiä. Jaa. Oho, mulla on liian kova nälkä näköjään. Tuo ärsyttävää. Me ei ole koskaan kokeillut tätä modia. Mä näen viidakkotemppeli. Mä lähden sinne. Mä haluan nähdä minkälainen se on. Tuu kattoo. No kun mä otan ensin nää vehnät. Jee, viidakkotemppeli Ja siellä. mä en edes tiedä missä sä oot. Mä lähdin tänne. Onpas tosi hyvä selitys. On. Jätä mullekin sit jotain. Missä mukaan on viidakkotemppeli? En mä näe missään mitään temppeliä. Au. Ei täällä missään ole temppeliä. Ai tossa. Ja mä löysin nuolio. Ja kaakaopapuja! Oho, 5. 2, näin. Mä tuun täältä nyt ulos. Ja Täällä ei täältä nyt tehty minulle mitään. täällä on ansoi. Paljon. Mä tuon nää kaikki täältä riviin. Mitkä löytyi. Mut vihkäs tää ylös. Yläpaikka vie. Muutetaan sinne viidakkotemppeliin. Täällä on kyllä vähän pimeetä, mut Voidaan me tehdä soihtujaa. onko sinulla ovea? Voin tehdä. Kunhan ensin pääsen sinne. Ai niinkös. Jos me puhutaan tällä tavalla. Mitä toi on? Tää on hiekakiveä. Miten tonne pääsee? Mä ainakin kiipesin sitä pitkin. Sitten mä tulin siitä, just mistä säkin meet. Onko täällä yhtään ansoja enää? Ei oo, mä purin ne kaikki jo. Kaikki anset ovat purettu. Oot sä nyt ihan varma? On. Ja mulla on bobi. Ja sit ovet. Mulla on yksi ovi. Minä Mullakin. laitan sen. Aivan sivu. Niin, minä teen oman huoneeni. Au! Mä menen Tänne. Tämä on minun huoneeni. mun on alakerta. Okei. Mä menen hakemaan meille jostain Näin. ruokaa. Nuoli. Mitäs täällä on? Ei mitään. Tässä on jo. Tässä on. Se on purettu jo. Tästä tarvitsee tätä. Miten tehtiin soihtuja? Sä tarvit goulia ja keppejä. Mä menen pummimaan lehmältä vähän lihaa. Mitä mä voin pummia lehmältä lihaa? En minä tiedä. Mikä tää on? Lehmä. Ei, kun tää on tämmönen kivinen. Mikä on kivinen? Tää koko juttu.
What? Mä nyt en tiedä enää mitä se Tää on. koko juttu on Yritän kiveä. etsiä 6 lammasta. 6, Joo, 6, mut mä en tajua 6. miksi tässä on kiveä. Yritän etsiä 6, 6, 6 lammasta. Kunhan pääsisin eka ylös. Kuusi lammasta. Mitä? Tää on vähän rikki tää aavikon kohta. Mitä siitä? Yleensä täältä löytyy, Kuusi. täältä löytyy chestejä. Mut tutkitaan tää sitten Chestejä. Niin. Miksi sieltä mukaan löytyisi chestejä? Ne on haudattuja aarteita. Joo. Jos syö ruokaa. Minulla on meille paljon ruokaa. Tule nyt. Senkin 6. Onks mä 6? Oot. Mikäs tää on? Se on puu. Näyttää ihan Tähän kivalta. tarvitaan jonkinlainen leportaikko. Tarvitsemme tikapuu. Tarvitsemme uunin. Tästä uuni. Mulla on, Siellä pystyy tekemään jannituportaita. mulla on Menen tekemään portaikon. en suosi, koska sulla on vähän nälkä. Aha, ei minulla ole ruokaa. Ota tuolta uunista. Mitä siellä on? Ups. Kiitos. Ole hyvä. Tänne pitää saada kivisoistuja. Kivisoistuja. Ei tuo auttanut yhtään. Tänne pitää saada ikuinen Mä laitan valo. tonne raan kanan. Tänne pitää saada ikuinen valo. Mä tarviin redstoneia. Punakiviä. Tarvii. Minulla on. Okei, niistä voi tehdä punakivisoihtui. Valaisivatko ne yhtään? Jonkin verran. Ei niin paljon, mutta jonkin verran. En halua pudota tästä.